että koska nämä lentät nauti kansan vaaleissa antamaan hyväksyntää. Hyvä, hyvä! Tulisitko sanomaan muutaman sanan tähän tuuttiin? Tähän löytyykin tosiaankin näitä kiveksiä ja selkärankoja. No niin, se on ihan oikea kamppailu. Velkaorjo ottaa vastaan ja kaikki nämä kylteerit, eli salat pitää saada joulukkuun. Samaa mieltä teidän kanssa. Tässä on hyvä jatkaa. Hei, voit kertoa sun mielipiteen Bilderbergistä? No niin. Emme saa mitään tietoa tästä. Tämäkin oli vähän aikaa sitten. Antatko ihan nopean kysymyksen? Joo. Kun sinä tulit tuolta sisältä, niin tota, sano, että millä nämä hallituksen edustajat Ratasista lähtien on ostettu. Siis kun tältä päin katsoo, niin näyttää siltä, että ne on joko mielipuolia tai sitten on ostettu. Mä veikkaan, että ne on ostettu, että sä tulit tuolta, niin millä ne on ostettu? Kuinka isolla rahaa tai millä? Vai onko ne peloteltu? Siis, ne on nimenomaan ostettu tällä vaiheella. Onko se niin kova vapi? Niin kuin maailman vallaston kysymys. Tällä juuri tämä kyllä on se eli mikä tätä kautta pyörittää. Maailman laajuisesti. Niin, saako vielä toinen, just tästä kyllä, että kun vaikuttaa, että ihmiset ei joko, siis tuolla, joko tiedä, tai sitten ne pystyy peittämään sen, että ne tietää sen. Niin mikä sun, tai teidän mielipide on siitä, että tiedetäänkö, siis sanotaan joku sattumavarainen kokoomuslainen, tietääkö se sen asian, tietääkö se mitä ne tekee, joku tämmöinen Sanni Graan, Laasonen, vai eikö tiedä? Kyllä mä sanoin, että täällä ehkä 10 ihmistä tietää todellisuuden. Se vallan ytimen. Tällä puolella taas on ehkä 10, jotka ei tiedä tässä perkeä. Ai jaa, no niin. Täällä on valistuneempaa kuin tuolla. Niin. Terve. Onko edistyspuolue tuttu Risto Ritiästä? Edistyspuolue. Se on Risto.